Isot puoli. Katsotaan tuossa, sit kun on saatu urakkaajia vähän pitämään, niin minkälaista lihasaktiivisuutta, kuinka on reiden lihakset tehnyt tästä töitä verrattuna siihen juoksuun, mitä tehtiin siellä vähän aikaa. Laitottavaa! Saittekin aika paljon aikaa. Hyvä. Markki painettiin hommia, siinä on useammalla lapsipalvelun tilaa. Siellähän meillä on nyt se EMG-housut. Katsotaan vähän minkälaiset vekottimet siellä on oikein ollut jalka. Housut pois. Ja sieltä me nähdään, täällä on mittareita etureidestä, myös takareidestä ja niitä kautta me nähdään sitten, että kuinka paljon se lihas tekee työtä. No 2 suoritusta täällä. Ei. Ei ne on Vili sun. Siellä näkyy ensin Ei, Vili pois. Vili on Marvaka. No Marvaka. Mene konille. Samat arvot sitten siellä umitöissä. Ja umitöissä ne on pikkasen isompia kautta linjaa. Ne meinaa sitä, että sun lihakset... Onnokin tarjoaa väliruokaa. Siinä on makkaraa ja kaikki. Varmaan et ois jaksanut paukuttaa tuota umityötä. Umin lenkki varmaan menee ihan leikin. Joo, leikitään. Umikin. Kyllä se menee. Mut menisikö tunti samalla temmulla meidän umityötä? Ei varmaan menisi. Lenkin päälle sitten tämmöset lumityöt, niin ne on vähän se punttisaalitreeni sit siihen lenkin lisäksi. Just se takareet ja pakarat on semmoista, että useampien juoksuharrastajien kannattaisi nimenomaan vahvistaa. Ne on just niitä juoksun menolihaksia. Tosiaan meidän makuaittihan on nyt vähän vähempää suolaisuuteen näytämään lisää. Täytyy vähän ajatella näitä muitakin ruokaa. Vikikiuluja ja kaikkea. Niin, no kyllähän sitä voi ehkä silläkin vähän. Ja sit hei muistetaan, että laitetaan vielä se meirami sinne, sekin tuo lisää aivoa. Joo. On kohta vahdinvaihto. Vuoronvaihto. Mä teen kato ensin tää ihan loppuun tää. Okei. Laita vähän vauhtia. Meillä tulee höytyä kohta. Ei Vili mennyt. Oli muuten urakka kyllä. Joo, mä katsoin, että sulla oli siitä aika hyvä urakka. Siinä oli kyllä... Niin, kaikin omin pikkukätötin. Nyt sitä kuuluisaa nuolia on taas kaivata. Enkä mä tarkoita Jari. Tulee korttiin valmiiksi ennen kuin muksut tulee. Kenen? Kyllä se pitää saada valmiiksi. Niin, mä oon samaa vetää, kato mitä hitto tulee. Joo, Tappelesin. Hommat ovat vielä pahasti kesken ja lapset saapuvat leikkipuistoon tuota pikaa. Sieltä on tavaraa. No mitäs muksut voi täällä nyt tehdä? Onks tässä vielä tää? Kyllä tää melkein nyt täytyy olla niin, että tähän ei vielä kiivetä, että tää vähän meni aikataulun tiukaksi. Ja muksut tulee noin 10 minuutin päästä, niin eiköhän mä lähdetä laittaa jotain evästä, niin jos ne pääset kiipeämään, niin on pahentaa syödä. Kyllä.